Kuomanjoki joulukuussa 1939. Muutama sata suomalaista pystyi Kuomajoella pysäyttämään periaatteessa kokonaisen divisioonan. Kuomasjoki oli luonnonesteinä aika mitätön muutaman metrin levyinen kahluun syvyys. Pidätteli jonkun verran panssareita. Edullinen kohta kahden ison vesistön välissä, helppo puolustaa, mutta suomalaisten lujasta hengestä paljolti johtui se, että siitä ei tultu lävitte. Melko tavallisia nukkavieruja reserviläisiä Kuomasjoelle hiihteli köykäsin asein. Ilman kunnollista tietä ei ollut mahdollistakaan kuljettaa tykkejä tai passarin torjuntaa. Mutta tuo porukka täytti tehtävänsä, käytti maastoa hyväksensä, eikä oikeastaan joutunut edes ahtaaman eteen. Ei ukrainalaiset, venäläiset pystyneet tulppaa täysillä rynkyttämäänkään. Puna-armeijan 44. divisioonan muodostajama oli 30 kilometriä pitkä käärme Kuomasjoelta Purasjoelle ja melkein rajalle saakka. Luulenpa, että jopa vuoden 1918 amatööri punapäällikkö olisi käsittänyt perusajatuksen, miten käärmettä vastaan pitää hyökätä. Ei ole tietenkään älyä puskeutua käärmeen päätä kohti tien suunnassa 10 metriä leveällä rintamalla. Totta kai kierrämme sivustasta, iskemme suojattuin kylkiin sillä tavalla, että hyökkääjä saa valita ajan ja paikan. Ja hyökkääjällä on paikallinen ylivoima just siinä murtokohdassa. Ja sen jälkeen, kun käärme on pilkottu 6-7 osaan, niin ne sätkyttelevät eriksensä. Ja sitten ne osaset voidaan nujia yksi kerrallaan. Kaamoksen keskellä 15-25 astetta lunta puolisääreen saakka. Ei mitenkään poikkeuksellinen keli pohjoissuomalaiselle ihmiselle vuodenvaihteessa 39-40, mutta taatusti poikkeuksellinen, ainutlaatuinen keli Ukrainasta saapuneille rivi-ihmisille. Hyökkäjän kannalta viheliäistä suomalaiset noudattivat poltetummaa taktiikkaa, jos suinkin ehtivät. Jokainen talo, navetta ja lato tuikattiin tuleen, ei saa antaa viholliselle lämpimiä majoitustiloja. Venäläisillä ja ukrainalaisilla ei ollut myöskään telttoja mukanansa. He kaivoivat maakuoppia, siihen joku kaminan tapana ja vähän suojaa tuulelta ja pakkaselta. Majoitustilojen puute oli yksi ongelma. Sitten on jälkiviisasti hyvä sanoa, että miksi helvetissä kukaan ei tullut ajatelleeksi, että puolialastomat äijät hyytyy, jos joutuvat monta vuorokautta nukkumaankin vielä taivasalla. Mutta jälleen tuhansia asioita pitää muistaa, kun sota syttyy ja joku unohtuu. Ja ehkä olivat kuvitelleet pääsevänsä vähän pienemmällä vaivalla asutulle seudulle tuo raja-alueen poikki. Suomalaisilla ei ollut mitään yliluonnollista pakkaskestävyyttä. Monella köyhällä taajamalähtöisellä reserviläisellä oli kamppeet melkein samaa tasoa kuin kuoliaksi jäätyneillä ukrainalaisilla. Paleltumien ja keuhkokuumeen takia poistui suomalaisia rivistä melkein yhtä paljon kuin haavoittuneena ratteiden taistelun aikana. Kukaan koko maailman sotahistoriassa ollut aiemmin kokeillut, mitä tapahtuu, kun moottoroitu divisioona tai kaksi divisioonaa yhteensä 40 000 miestä puskeutuu surkeille soille, 5 metriä leveätä tietä, kinttupolkua. Tuommoista tilannetta oli ihan mahdotonta simuloida 30-luvun sotaharjoituksissa Vienassa tai Siperiassa. Sen pystyi selvittämään vain yrityksen ja verisen jäätävän erehdyksen kautta. Ja sama juttu suomalaisille, eivät he olleet hiihtojoukoilla divisioona kaupalla harjoitelleet moista tuhoamistaistelua missään suojeluskunnan riennoissa. Enimmäkseen operaatiot piti improvisoida paikan päällä, katsoa, että tuo sovellus toimii ja tuo ei. Raatteen tie on sotahistorian paras ulkoilmamuseo. Maisema ei ole mahdottomasti muuttunut 80 vuodessa. Korpi, mikä korpi. 30-40-luvun metsä oli kitukasvusempaa. Ei siellä ollut jouhimäntöjä tai ikimetsiä
miehen sylilevyisiä puita juuri lainkaan, mutta kuitenkin semmoista ryteikköä, että panssarit, nuo melko huonot mallit, eivät pystyneet metässä liikkumaan. Ja suo oli korpisodassa moottoroidusarmeijan vastuksena vielä viheliäisempi kuin metsä. Osittain olivat suot Suomussalmella sulia vielä joulu-tammikuussa, tai ainakaan niin vahva jää, joka panssareita olisi kantanut. Puna-armeija kannatti periaatteessa viimeisen miehen taistelemista, mutta lähdön hetki tuli loppiaisen paikkeilla. Komentajia oli ehdottomasti kielletty poistumasta, mutta kyllä he joko lentokoneella tai panssarivaunulla monet löysivät sitten reitin jäätyneestä helvetistä. Eivät pelastuneet. Tärkeimmät rattentien epäonnistujat telotettiin omien miestensä edessä järven vielä taistelun ratkeamisen jälkeen. Rivi-ihmisten paras toive oli antautua suomalaisten vangiksi. Se oli vaikeaa pimeässä, verisessä, punaisessa kaaoksessa, mutta suomalaiset kyllä periaatteessa hyväksyivät antautumisen, jos oli selkeä tilanne ja antautumisen vastaanottajalla ei hengenvaaraa. Mutta huonot mahdollisuudet sellaisella ukrainalaisella, joka päätti omin nokkinensa kiertää korpien kautta rajalle ja edelleen Vienan ensimmäisiin tukikohtiin. Ei ollut mitään polkua, ei mitään uran tapasiakaan. Kompassit puuttuvat tyystin, tietenkin paikallistuntemus. Ja kun kahlaat vyötäsiä myöten hangessa olemattomilla kaupunkilaisen jalkineilla, niin helpostihan hiihtopartio saavuttaa. Suomalaiset puhuvat jänisjahdista. Jälkiä oli helppo seurata, tai helppo ja helppo suomalaisetkin väsyneitä tapeltua viikon putkeen huonolla ruoalla ja nukkumatta. Varmaankaan suurin osa ukrainalaista ei kuollut korpeen luotien uhreina, vaan jääty hengiltä tai näänty eksyneenä johonkin kuusikkoon. Heidän luurankojansa löysivät suomussalmalaiset metsätyömiehet vielä 50-60-luvullakin. Kesälläkin sen hahmottaa, kun katselee järven tyyntä selkää, miten kaukana tämä on jostakin Hitleristä ja Stalinista. Ja kuitenkin piti maailman historiaan tulla tänne möyrimään kokonaisen divisioonan voimilla.